Tänään on Porkkana Mafian ilta. Minä olen Riku Siivonen ja kerron mitä tänään tapahtuu, koska olen ollut mukana pieneltä osalta järjestämässä Porkkana Mafian ravintolatempausta ja nyt muun muassa tätä Tavastian tapahtumaa. Tänään aiotaan parantaa Tavastian valaistusjärjestelmää energiatehokkaammaksi. Te ehkä kysytte, mikä on Porkkana Mafia. Porkkana Mafia ei ole yhdistys. Se on itseohjautuva, yliampuva, itse organisoituva ryhmä ihmisiä, jotka haluavat järjestää hauskoja tapahtumia. Me yritetään saada paljon ihmisiä, joilla se yritys saisi lisärahaa parantaakseen omaa energiatehokkuuttaan. Ja nyt te kysytte, että miten minä voin olla tuossa mahtavassa toiminnassa mukana. Te olette jo nyt, koska Porkkana Mafia olemme me ja te. Jatkakaa hyvää työtä. Hyvät naiset ja herrat, Reino Nordin ja muutama ystävä.